Rohdis kaikille katsojille. Nyt tehdään se Q&A. Joten ensimmäinen kysymys siinä oli. Mitä teet työksesi? En vielä mitään. Sitten, oletko ihminen? No, ehkä kummistakin. Ehkä mä oon valinnut tähän 4 kysymystä. Joten siinä meni jo 2. Osaatko backin trampoliinilla? En, mutta osaan voltin. Niin jaloille. Joo, aika monikin osaa varmaan. Niin sitten viimeinen kysymys on. Se on tämä, että miksi teet koko ajan Roblox-videoita? Siksi, koska ei keksi muuta. Jos haluatte jotain muuta, niin voitte laittaa kommentteihin, että mitä haluatte. Joten niin, se olisi sitten moro.